Kaverimme Punkka, valittanut selkäkivuista, tehnyt pienen parannuksen selkävaivoihin. Katsokaa tänne. Lastoja. Sitten kaverilla ongelmia lukon avauksessa. Enää ei ole lukkoa koko kaapissa, joka on hyvin mukava asia tietenkin. Ei tiedä saako niitä varusteita sieltä. Muista hiljaisuus. Ja sitten yllätys. Pommi. Vettä! Ja narulla kiinni. Ja kun kaapin avaa, niin sieltä tulee jotain niskaa. Ja seuraavaa. Kaverimme on valittanut, että putoaa sängystä öisin. Teimme hänelle pinnasängyn. Ja yksi kaveri valitti, että hänellä ei ole kavereita. Nyt on. Nosta vähän tosta. Sängystä ei huomaa mitään, mutta kun kokeilee kädellä, huomaa tuntee teipatun patjan ja lakanan ja myös tyynyn yhteen. Ei ainakaan Punkka mene pilalle. Seuraava huone. Ensin vasemmalle. Täällä on Jörgenin sänky. Jörgenin ja Peterin sänky. Ja heillä on ollut vähän hurjaa. Hei, mites tää? Tää on naapurin. Patjakaa. Pari sänky. Siellä taitaa olla kaveri ja teltta pystyssä. Naapurituvan patja. Löytyy sieltä. Aha. Mistä nää on tullut? Siellä on kans vähän pinnasänkyä pojille. Naapurituvan patjat, jotka on paskoja. Ja seuraavaan tupaan. Ja täältä löytyy erittäin romanttinen parisänky. Tässä on ruusunlehtiä ja yllätyksenä Playboy. Ja muutama Lomakuvit mukana. Niin. Siellä on patja hyvin särmättynä, ettei katoa. Siellä nyt ei patjaa ollenkaan. Eikä sielläkään. Ja täälläkin on vähän kaverillista huomioon. Ja Jörgen jätetty yksin. Se on